Sitten on toisen paketin vuoro. Ekasta paketista ei mitään tullu. Nyt voidaan itse asiassa tosta vaan skipata. Ja nähdään, ketä sieltä tulee. Sieltä tulee Manuel Neuer! 92! Manuel Neuer! ihan oikeesti! Toivon, että näistä jotain hyvää tulisi. Kenties, mitä tulee ekasta. Okei! Se on tommonen pelaaja. Mikä se on? Mikä toi on? Toi on Mbemba 81. Toi on Man of the Match. Mä en oo ihan varma, onks toi mikä International vai mikä se on, koska nää on vähän sekavia. Mutta 81 Mbemba. Meillä on enää 11 pakkaa avaamatta. 84 reitti pelaajana ollaan saatu itseasiassa aika paljon. Mutta ei mitään erikoista. Nyt sieltä tulee vähän isompi. Se on Inform. Kuka se on? Se on 86 Icardi. Nyt mä oon todella tyytyväinen. Harmi, että se ei oo walkoutti, mutta kuitenkin Inform. Ja ketä sieltä nyt tulee? Okei, taas Inform. Kuka se nyt on? Se on ST Sampdoriasta. Se on Muriel 81. Nyt kaikki suuntautuu tähän viimeiseen pakettiin. Nyt on odotukset todella korkealla. Mitään ei oo oikeesti tullut. Nyt, please, jotain hyvää. Kuka se on? Se on Lukaku. Se on Lukaku. Kasinen reitteet. Tää on muuten kohtuu arvokas nyt. Taas, siinä on yksi. Ja nyt avataan, toivottavasti ei tule sitä Dembelee. Se olisi aivan hirveätä, jos tulisi se sama. Mutta nyt, come on, kuka se on? Okei, se on Schalkesta. Se on Embolo. 81 Embolo. Elikkä tästä. Nyt, please. Kuka sieltä tulee? Kuka se on? Okei, se on tommonen iso player. Nyt, se on taas walkout! Se on taas walkout! Kyllä. Te ette vieläkään tiedä, kuka se toinen walkout meidän viime paketin avauksessa oli. Todella moni on veikannut, että se olisi Mkhitaryan, mutta mä voin nyt heti alkuun sanoa, että se ei ole Mkhitaryan. Aika moni on kanssa veikannut, että se olisi Auba, mutta Auba ei edes ole walkout, joten niin. Mutta eiköhän mennä katsoa, että kuka se walkout sitten oli. Okei, se on Inform. Mä en ollut yhtään varma, kuka se on. Ei mikään hyvä Inform, mutta Enric. Ja tässä se on ensimmäinen. Se on vähän isompi flare. Kuka se on? Se on saksalainen Manchester Cityn pelaaja. Se on Ilkay Gundogan. Nyt jotain hyvää. Okei, se on Movember. Kuka se on? Okei, se on 80 Dahoud. Oisko se walkout? Se on walkout! Okei, se on walkout! Mutta kuka se on? Kuka se on? Mikä maa? Se on Chile! Se on Peter Cech! Se on... Okei! Ei mikään hyvä walkout! Todella itse asiassa 88 reitteet! Aika hirveä walkout, ihan niinku reellisesti sanottuna. Täällä voi olla jotain alla vielä. Okei! Inform Insigne! Inform Insigne! Näitä on enää 10 jäljellä, joten toivotaan, että sieltä nyt edes jotain tulisi. Okei, se on Inform! Kuka se on? Se on Salzburgista, ei kun Leipzigistä, Keita, 84RM. Ja katsotaan nyt, että mitä täältä tulee. Nää on mun mielestä aika siistejä paketteja. Nää. Mun mielestä on todella siistejä. Tää on 64 Norris. Tätä hetkeä on odotettu. Tästä. Meidän ensimmäinen. Onko se walkout? Ei taida olla. Se on vähän isompi flare. Mutta kuka se on? Se on Bonucci. Se on 87 Bonucci. Mitä toinen paketti tuo tullessaan? Se on walkout. 15 tonnin pakasta se on walkout. Kuka se on? Se on yli 90. Se on 90 walkout ainakin. Onko se Brasilia? Se on Brasilia. Se on Neymar. Me saatiin Neymar 15 tonnin paketista. 92 Neymar. Eli sieltä se tulee. Valtava sinen flare. Ja me tiedän jo kuka se on.
Se on 85 Tea of the Group Steak Edin Tseko. Aivan mahtavaa. Mä niin halusin päkätä yhden tämmösen kortin ja niin mä sitten päkkäsin. Come on, nyt on jonkun oi, se on Informi. Kuka se on? Se on Kameni. Se on 83 Kameni. Okei. Ihan kiva silti, että saatiin Informi. Ja seuraava paketti on aika huono, mutta sitä seuraava on hyvä. Ehkä en mä tiedä mikä tää teoria taas on. Come on. Niin kuin mä sanoin, tää on huono. Vähän isompi. Nelonen. Come on. Mahrez. Riad no niin, Mahrez. No niin. Mä oon päkännyt Eriksenin, Mahrez ja Patricion. Vielä saadaan 5 näitä 50 tonnin paketteja, eli 250 tonnin edestä. Ja kyllä mä uskon, että sieltä joku Inform tulee, tai joku Walkout. Ois aika siistii. Mitä sieltä nyt tulee? Se on vähän isompi flare taas. Onko se Walkout? Kyllä, se on Walkout. Kuka se on? Se on Belgia. Se on Kevin De Bruyne. Se on Kevin De Bruyne. 88 rated Kevin De Bruyne. Me saatiin se Walkout. Kevin De Bruyne. Paljon tää myy. Mä haluan nähdä tän hinnan. Wow. Nyt kiitos EA. Kiitos EA. Ihan oikeesti. Ihan mahtavaa. Mitä sieltä nyt tulee? Come on. Okei, taas Inform. Nyt tulee paljon informeja. Kuka se on? Se on tämä Reyes 82. Viimeinen 35 tonin pakka. Nyt mä luotan suhun. Mitä sieltä tulee? Come on, se on taas! Se on Movember. Se on Gomis 79. Tästä X-ää. Nyt come on, se ei ole vieläkään Walkout. Kuka se mahtaa olla? Se on toppari Manusta, se on Erik Bailey. Eka 50 tonnin paketti. Mitä se tuo? Se on heti Walkout. Se on heti Walkout. Onko se? Okei, se on pieni flöö. Se ei meitä haittaa. Se on jo kolmas Walkout. Se on Brasilia. Eli se on Marcelo. Se on Dani Alves. Okei, mä olin just sanonut, se on Marcelo tai Dani Alves. Tää ei ollut kyllä kieltämättä mikään hyvä Walkout. Nyt mä tiedän. Oh, nyt sieltä tulee jotain aivan huikeeta. Se on jälleen Movember-kortti. Se on tää sama. Se on taas Dahoud. Come on. Come on. Nyt mä uskon, että täältä tulee jotain hyvää. Walkout olisi ihan mahtavaa, jos saatais. Mutta tästä nyt ei oo Walkout ainakaan. Se on vähän isompi flare. Mitä sieltä tulee? Se on Claudio Bravo. 85-rated. Ei mikään huono. Katsotaan, jos sieltä jotain hyvää tulisi. Eli tästä meidän toinen paketti. Ei oo sekään myöskään Walkout. Come on. Kuka se on? Se on RM. Se on tämä Silva 86-rated Inform. Ei mikään huono, mutta en usko, että tää hirveesti myy. Nyt on jo niin paljon avattu, että pikkuhiljaa voisi tulla. Ei vieläkään Walkout. Toivottavasti se olisi joku hyvä. Se on LM. Se on Atletico Madridista. Se on 85 Gaitan. Come on. Okei, se on iso. Se on aika iso itse asiassa. Se on Juventoppari. Barzagli 86-rated. Oikein mainio paketti. Se ei ole Walkout. Sieltä se tulee, se Inform, mutta kuka se on? Se on laitapakki, se on Milner, 86-rated Inform, ei ollenkaan paha, ei todellakaan paha. Okei, se on Walkout, se on Walkout. Ketä se on? Se on, ei ole mikään iso flöö, mutta kuka se mahtaa olla? Okei, se on Espanja, eli se on Cam. Se on David Silva, ei paras Walkout, mutta Walkout on aina Walkout. Ei, nyt. Please, se Walkout olisi niin kiva, mutta kuka se on? Se on RM. Okei, okay, Dortmundista. Okei, okay, se on 84 Dembele. Nyt on täysin eri päivä, kun mä kuvasin noin 10-25 tonnin pakkaa, mistä ei siis tullut yhtään ketään hyvää pelaajaa. Mutta mä päätin tossa vähän pelata draftia, ja mä voitin sen. Palkinnoiksi niinku näette, tuli 2 25 tonnin pakkaa ja 2 5 tonnin pakkaa. Eli aika lailla se huonoin mitä oikeastaan voi tulla. Noin 25 tonnin pakat mä säästän isompaan pakettien avaukseen, mistä te saatte tietää sitten vähän myöhemmin. Mutta 2 5 tonnin pakkaa mä päätin avata. Ekasta pakasta ei tullut mitään, mutta tästä toisesta pakasta tuli. Ja ketä se pelaaja on, ketä me saatiin, sen te näette nyt. Okei, eli mä sain 86 Lagaseten sieltä. Ja mä oon hiljaa, ihan sama mitä sieltä tulee. Mä oon koko paketin ajan hiljaa, mä lupaan. Te tiedätte, mä en usein oo hiljaa, mut nyt mä oon hiljaa. Keep watching over your inside.